Edelleen aina jos on täällä uusia, onko joku, joka on ensimmäistä kertaa näissä raamattotunneissa? Sä oot kattonut etään, eli et ole ensimmäistä kertaa, että kukaan ei ole, eli ei ole tarkoitus puolustaa mitään, eikä syyttää ketään, eikä kritisoida mitään, vaan tarkoitus on selittää ja tunnistaa, miksi ja miten ensimmäisen vuosisadan kristityt kokoontuivat ja mitä se niiden kokoontuminen tarkoitti ja miksi he kokoontuivat ja mitä he tekivät, kun he kokoontuivat ja miksi he kutsuivat sitä, mitä he tekivät, kun he kokoontuivat. Ja lyhyt yhteenveto edellisestä kerrasta. Eli ensimmäisen vuosisadan kristityt, ne eivät pitäneet kokoontumisia Jumalan palveluksina, palvontana tai uhraamisena. Näin me opimme. Ja se toiminta, mitä siellä harjoitettiin, niin se oli tämmöistä horisontaalista, eli niin kuin ihmisten välillä enemmän. Ja vähemmän oli sitten tätä vertikaalista, eli tuonne ylöspäin, sitäkin oli, mutta vähemmän. Kaikkien päämäärä oli kokoontua yhteen, toinen toisen rakentaminen, opettaminen, kehottaminen ja evankeliumin vieminen. Se oli heidän niin kuin primääri, ensimmäinen niin kuin tärkein tehtävä. Ja sitten viime kerralla, joka oli kaikista helpoin raamattutunti, niin se ensimmäisten kristittyjen jumalanpalvelussanasto, se tarkoitti rituaalista uhraamista. Eli kaikki tämä proskuneo, latreo, leitor, geo, seboma ja treskeia, niin se oli rituaalista uhraamista eikä kokoontumista yhteen. Tämä on menty tähän mennessä. Ja nämä helpot sanat, mitä viime kerralla käytiin, niin proskuneo ja latreo käytiin tarkemmin läpi ja nämä 3 viimeistä, niitä ei käyty tarkemmin läpi. Mutta ajatus niissä kaikissa on se, että niiden Jumalan palvelus käsitti sen, että ne heittäytyi maahan ja sitten niillä oli jotain, niin kuin, ne ei tullut tyhjiin käsin, vaan niillä oli jotain uhrattavaa, eläinuhreja ja siellä oli aina papisto, joka uhrasi näitä ja ne harjoitti semmoisia rituaaleja ja seremonioita. Yksinkertaisesti. No sitten tämä Raamattu 3 alkaa tämmöisellä. Toisen Mooseksen kirjan luku 2, 5 ja 8. Ja tehkööt he minulle pyhäkön asuakseni heidän keskellään. Eli muutama 1000 vuotta sitten, 3-4 tuhatta vuotta sitten, tuli tällainen pyyntö, että ja tehkööt he minulle pyhäkön asuakseni heidän keskellään. Tämä pyhäkkö on itse asiassa aika synonyymi sanoilla Herran huone, temppeli ja ilmestysmaja. Ja tämmöinen pyhäkkö on 243 kertaa mainittu Vanhassa testamentissa, ja se aina merkitsee tätä samaa, ja se merkitsee myös samaa Uudessa testamentissa. Ja tässä on tämmöinen niin kuva, tämä on leekoista tehty, näitä saa ostaa tämmöisiä ilmestysmajoja, jos haluaa, niin tämä on leekoista rakennettu ilmestysmaja, ja silloin täällä ilmestysmajassa täällä, saankohan mä tänne hiiren näkyviin saamaan, näkyykö tämä hiiri tuolla? Joo, täällä näkyy tämä hiiri, eli täältä tuotiin kaikenlaisia uhria elämään tätä oikealta, näkyykö tämä hiiri yhtään sinne taakse? Hyvä, kiitos. Täältä tuotiin uhria eläimiä, sitten täällä on tämmöisiä uhripöytiä, mihin nämä uhrieläimet tuotiin. Ne tapettiin ja sitten onko täällä pieniä lapsia, mutta niistä they draw the blood out of the animals. Eli he tekivät niin, suomentakaa jollekin, jos joka ei ymmärrä. Eli he tekivät sellaisen näille eläimille ja sitten tässä on sitten se tuotiin tähän uhrialttarille ja sitten se uhrattiin siellä. Ja sen jälkeen oli tämä vaskialttari, missä pestiin niin kuin kädet. Ja tämä oli se kohta, kun Jeesus sanoi, että siinä kohdassa, että te katsotte niin kuin peittämättömin silmin niin kuin kuvastimesta. Niin kun
tuossa vanhassa testamentissa se oli erittäin tasaiseksi tehty tämä vaskialttari, pronssialttari, missä oli vettä. Kun ne kumartui sinne he katsoivat, niin he katsoivat kuin kuvastimesta. Niin tätä Jeesus tarkoitti sille. Ja se viittasi, ja nämä juutalaiset tiesi heti, mihin Jeesus viittasi. Että katsotte niin kuin kuvastimesta ja muututte Kristuksen kaltaisuuteen. Mutta tässä se ei tapahtunut vielä, vaan tässä, kun oli ensiksi niin kuin uhrannut, sen eläimen oli saanut niin kuin syntinsä anteeksi, niin sitten siellä niin kuin pestiin nämä kädet. Ja tässä on myös vertauskuva siihen, että ensiksi tapahtuu syntien sovitus, jos halutaan tulla tänne päivään. Se on uskoon tulo, ja sen jälkeen on vesi, likasta. Tässä on yksi tämmöinen symboli. No, jos tänne asti ollaan päästy, on löytynyt se virheetön, se piti olla virheetön, punainen, oliko se 2 vai 3 vuotta vanha hieho. Ja ne tarkasti sieltä jokaisen karvankin, että siinä hiehossa ei saanut olla mitään niin kuin värieroa. Kai jos oli valkoinen karva, niin se oli virheellinen eläin. Se ei kelvannut. Se heitettiin pois. Se täytyy olla täysin virhe. No niin. Sitten me päästään pyhimpään. Ja täällä pyhimmässä täällä on näkyleipäalttari tai leipäalttari. Sitten täällä on kynttelikkö. Niin mihin tämä kynttelikkö osoittaa valoansa? Se osoittaa valoansa tonne leipään. No mikä on vertauskuva kyntteliköstä? Se on Pyhä Henki. No entäs mikä on vertauskuva leivästä? Se on Kristus. Eli mihin Pyhä Henki osoittaa valonsa? Kristukseen. No, jos tähän asti on sitten ylimmäinen pappi, Leevin sukukuntaan kuuluva pääsee, niin seuraavana on sitten suitsutusalttari. Eli siellä suitsutusalttarissa sitten oli niin kuin rukous. Ja sieltä suitsutusalttarista tuli sitten tämä suloinen tuoksu Herran eteen. Eli tähän asti, jos tämä pappi oli päässyt ihan puhtain menoin, niin hän oli sitten selviytynyt tästä Pyhän Hengen ja niin kuin sanasta ja valaistuksesta ja rukouksesta. Ja sen jälkeen oli sitten, täällä näkyy tässä samassa leekorakennelmassa näkyy tämä leipäalttari, menorakynttelikkö ja suitsutusalttari. Mutta siinä ei ollut ovea ollenkaan tuohon pyhimmän ja kaikkein pyhimmän välillä. Siellä ei ollut ovea. Erään tulkinnan mukaan, mulla ei ole tähän nyt todisteita, mutta eräiden oppineiden tulkinnan mukaan Jumala tempasi tämän papin tänne kaikkein pyhimpään. Mä en tiedä, onko se totta. Siinä oli kyllä verhot ja kaikki muutkin, mutta mä en tiedä, onko se totta, mutta tämä on yksi tulkinta. Siinä ei ole ovea ollenkaan. No sitten tämä pappi pääsi tänne kaikkein pyhimpään, niin siinä on liiton arkki. Ja liiton arkin kansiin sitä sanotaan myös, että se on armonistuin. Eli Jumalan armosta tämä pappi, kun oli uhrattu virheettömästi, hän pääsi tänne kaikkein pyhimpään armonistuimeen. Ja mitä armonistuimen alla sitten oli? Siellä oli lain taulut, Aaronin sauva ja manna. Eli Jumala armosta lupasi, kun oli uhrattu virheettömästi, paimentaa, ruokkia joka päivä ja antaa myös laki, eli se, että miten niin kuin selvitä tästä elämästä kaikista parhaalla mahdollisella tavalla. Se on uskomattoman hieno niin kuin kielikuva ja millä tavalla Jumala niin kuin järjesti tämän, että myös Israelin kansa niin kuin sai elää rauhassa Jumalan kanssa. Aivan siis ällistyttävän hieno. Eli temppelin tarkoitus oli Jumalan asumus, eli Jumala asui täällä
kaikkein pyhimmässä aina silloin, se oli kerran vuodessa se leeviläinen pappi, ja sitten se Jumala niin kuin ilmestyi sinne. Muistaakseni vielä jopa oli niin kuin savua ja tuulta ynnä muuta tuli sinne, ja sitten siellä oli tämä pappi. Eli se oli Jumalan asumus siihen aikaan. Jumalan asumus, ja toinen temppelin tarkoitus oli syntien sovitus uhrimenoilla, niin sanottuna Jumalan palveluksena. No Herran huone tänään. Tässä on esimerkkejä mun elämästä, mitä on tapahtunut mun 30 vuoden uskossalon aikana. Lakki pois päästä Herran huoneesta. Mä menin kerran, Annukin muistaa, että mä mentiin kerran erääseen kirkkoon, ja mulla on yleensä, ootte nähnyt, mulla on monesti semmoinen musta lörtsö pipo, joka vielä römpöttää vähän tänne taaksepäin. Mä en muistanut ottaa sitä lakkia heti, kun olin tullut sinne sisälle, niin tällainen temppelipalvijatar otti takapäin ja pam! Lakki pois päästä Herran huoneessa. Okei. Sitten on virsi 195, on riemu, kun saan tulla sun Herra temppeliis, sun porteistasi käydä sisälle pyhyyksiis. Mä tykkään yli kaiken virsistä siis. Minusta virret on aivan mahtavaa. Ennen mä oon kuunnellut Black Sabbathia, eli mustaa sapattia, mutta nykyään mä kuuntelen virsiä. Ne on niin mun mielestä ihan parhaita siis. Mutta tämä niin kuvastaa sitä, että kuinka meidän niin terminologia ja käsitteet on niin edelleen niin on siellä temppelipalveluksessa niin monessa suhteessa. Toinen tapahtuma mulle kävi kerran, oli seurakunnassa, niin laitoin, siellä oli semmoinen violetista sametista tehty semmoinen hieno alttari. Ja mä juttelin sen kyseisen seurakunnan pastorin kanssa, ja mulla oli vasen jalka siinä, oli siinä alttarin päällä sitten, niin jalka pois alttarin päältä, se on pyhä alttari. Ja säikähin oli tämmöinen isolla auktoriteetilla varustettu pastori, ja jalka pois siitä alttarin päältä, että se on pyhä alttari. Sitten oli yksi seurakuntainen, semmoinen oikein viimeisen päälle herrasmies, josta niin kuin pidin kyllä. Ja hän rukoili aivan valtavalla äänellä ja voimalla niin kuin usein, että Herra ilmestyi vielä meille tässä huoneessa. Ja mä ymmärrän hänen niin kuin taustansa ja hänen niin kuin ajatuksensa siitä. Mutta sitten jos ihan niin kuin tarkasti niin kuin mietitään, niin ihan niin kuin se Jumala, jos niin kuin se vain niin kuin vierailisi joskus siinä paikassa. Että se tarvitsisi niin kuin jollain väkevällä toimenpiteellä niin kuin saada jostain, niin kuin, että jos se Jumala vähän kävisi tässä meidän huoneessa. Mutta me tullaan näkemään, että Jumala on meidän kanssa. Älkää huolestuko vielä. Ja tässä temppelissä Herra on ilmestynyt voimakkaasti. Eikö olekin hienoa olla Herran huoneessa tänään? Aamen. Sitten mun hyvä ystävä, niin hän kertoi ja hän kirjoitti myös tällaisen, että Saalem-temppelin rakennustyö kesti 3,5 vuotta. Eikä tästä ole kuin se rakennettiin se rakennus 90-luvun alussa, siis 1990-luvun alussa. Hän kirjoitti, että Saalem-temppelin rakennustyö kesti 3,5 vuotta. Muistaakseni Solomonin temppeli rakennettiin 7 vuodessa. Eli siinä mielessä kehitystä, mutta tämä terminologia on niin kuin meillä niin kuin juurtunut hirveän syvälle tänne meidän niin kuin sisuuksiin. Tämä on Amerikassa, tämä on kutsu hyvin yleinen This is God's house, eli tämä on Herran huone. Kaikki ovat tervetulleita Jumalan palvelukseen. Tämä on niin kuin hyvin tyypillinen teksti Amerikassa. Tämä on Herran huone. Kaikki juutalaiset olisi osallistunut, se on tämmöinen kutsu. Uuden testamentin kristityistä kukaan ei olisi osallistunut tämmöiseen kutsuun.
Ei yksikään. Mä selitän kohta lisää. Tämä on kuva australialaisesta seurakunnasta. Sieltä niiden kotisivuilta löytää, että what is on the sanctuary, eli mitä on pyhäkössä. Ja siellä voi klikkailla noihin valkoisiin täpliin, niin sitten sieltä kerrotaan esimerkiksi toi kaikista kauimmainen tuolla, niin siinä on, kun klikkaa siihen valkoiseen täppään, siihen tulee teksti, että tämä on ilmestysmaja. Ja sitten siinä on kaikki selitynyt valkoisilla täpillä, että siellä on Jumalan sanaa ja siinä on uhrialttari ja polvistumisalttari ja niin edespäin. Tuolla on ristiä ja kaikkea muuta. Edelleen, ja nyt puhutaan niin kuin tämä on vuosi 2025. Eli Herran huolen, palvontamenot, uhrilahja ja alttarikutsuminen, ne on niin kuin temppelikäsitteitä. Sellaisia temppelikäsitteitä, joita juutalaiset käytti ja pakanat käytti tuhansia vuosia sitten. Tämä on Jerusalem temppeli. Se rakennettiin Salomonin temppelin tilalle 516. Se on valtava. Se oli siis Jerusalem temppeli, aivan valtavan kokoinen. Se oli 140 000 neliömetriä, eli 20 jalkapallokenttää. Eli voitte kuvitella, kun tuli pääsiäisen aika Jerusalemissa, ja ne kuljetti sitten tuhansia ihmisiä, ja täällä temppelissä myytiin sitten niille ihmisille, jotka tuli kaukaa, jotka ei jaksanut raahata sitä mullikkaa 150 kilometriä selässään, ei edes kyyhkystäkään, niin niitä myytiin sitten täällä temppelin sisällä. Ja täällä temppelissä oli niin kuin oma loossi naisille, oma paikka juutalaisille ja sitten oma paikka pakanoille. Ja tämmöisessä temppelissä se Jeesus sitten kävi ruoskiin, että ei hyvää päivää, että te teette bisnestä täällä Herran huoneessa, te ei pojat käy. Ja antoi ruoskaa. Ja tämä temppeli on valtava, 20 jalkapallokenttää. Suurin kivi, mitä siellä oli, niin oli 13,7 metriä kertaa 3,5 metriä kertaa 3,7 metriä. Oli suurin kivi. Ja ne väittää, että tämä yksi suurimmista kivistä on vielä Jerusalemin lähellä sitä itkumuuria. Mutta sitten Daniel 9.26 ennustaa noin 400 vuotta sitten. Ja 62 vuosiviikon mentyä tuhotaan voideltu, eikä häneltä jää ketään, ja kaupungin ja pyhäkön hävittää hyökkäävään ruhtinaan väki. Näin ennusti Daniel 9.26. Mutta hän itse saa loppuunsa tulvassa, ja loppuun asti on oleva sota, hävitys on säädetty. Mitäs Jeesus tästä sanoo? Ja Jeesus lähti ulos pyhäköstä ja meni pois, ja hänen opetuslapsensa tulivat hänen tykönsä näyttämään hänelle pyhäkön rakennuksia. Niin hän vastasi ja sanoi heille, ettekö näe näitä kaikkia, siis Jeesus näytti sitä Jerusalemin temppeliä, ettekö te näe tätä kaikkea? Totisesti minä sanon teille, tähän ei ole jäävä kiveä kiveen päälle maahan jaottamatta. Ja muistakaa tuo kiveen koko, että siis aivan valtava. Luukas 2.1 sanoo samaa. Mutta kun te näette Jerusalemin sotajoukkojen ympäröimänä, silloin tietäkää, että sen hävitys on lähellä. Silloin ne, jotka Juudeassa ovat, paetkoon vuorille, jotka ovat kaupungissa, lähtekööt sieltä pois, ja jotka maalla ovat, älkööt sinne menkö, sillä ne ovat koston päiviä, että kaikki täyttyisi, mikä on kirjoitettu, myös tämä Danielin profetia. Voi raskaita imettäväisiä niinä päivinä, sillä suuri hätä on oleva maan päällä, ja vihaa tätä kansaa vastaan. Ja he kaatuvat miekan terään, heidät viedään vangeiksi kaikkien kansojen sekaan, ja Jerusalem on oleva pakanain tallattavana, kunnes pakanain ajat täyttävät. No ketkä nyt tallaa sitä Jerusalemia? Edelleen. Markus, ja kun hän meni ulos pyhäköstä, sanoi eräs hänen opetuslapsistaan hänelle, opettaja, katso millaiset kiveet, tämän oikein niin kuin
näettekö kuinka hän sanoi, että kato nyt Jeesus noita kiviä ja kaikkea, millaiset rakennukset, hieno temppeli, pylväät, valtavan kokoinen, aivan mahtava. Niin Jeesus sanoi, no sä näet suuret rakennukset, niistä ei ole jäävä kiveä kiveen päälle maahan jaottamatta. En ole lukenut Josefusta, mutta sen verran äkkiä katoin, että Josefus, joka eli vuonna 37-100, niin se on tehnyt tämmöisen teoksen kuin juutalaissodan historian, jos haluaa joku tutkia tarkemmin, niin siinä kerrotaan ihan seikkaperäisesti ja tarkasti, miten Jerusalem ja sen temppeli tuhottiin. Josefus itse eli vuonna 37-100, eli on niin kuin tarkkaa tietoa. Eli mitä siis tapahtui, kun temppeli hävitettiin? Mä oon piirtänyt, koska mä en oikein tiedä, miltä tuo Jumala näyttää, niin mä oon piirtänyt hänet tuommoisena oranssina, joka säntäilee sinne sun tänne, eli olkoon nyt tämä kuva, kun on tätä nyt Jumala, antakaa anteeksi, tämä mun erittäin heikko kyky piirtää. Mutta mitä siis tapahtui, kun temppeli hävitettiin? Ei temppeliä, ei Jumalaa temppelissä. Tapahtui niin, että Jumala muutti pois. Ei temppeliä, ei Jumala ollut enää paikkaa, mihin hän olisi voinut asettua. Mielenkiintoisia asioita tapahtunut Jerusalemissa. Tämä kuva on otettu 24.8.24, eli vajaa puoli vuotta, 5 kuukautta sitten. On Tisha B'Av-päivä, eli juutalaisten niin kuin suurin surupäivä, ja se koskee ensimmäisen ja toisen temppelin tuhon suremiseksi, eli ne pitää silloin paastoa. Se on niille valtava suru, koska ensimmäinen ja toinen temppeli tuhottiin. Ja mitä ne tekee? Tuolla on englanninkielinen teksti Israel 365 uutisista. Prostrate before God of Israel. Mitä se prostrate nyt oli? Täsmälleen oikein. Eli proskuneo. Edelleen 2024 nämä juutalaiset, ne heittäytyy, niiden suuntaan suoraan Al-Aqsa-moskeijan suuntaan, eli siellä, missä Jerusalemin temppeli oli, niin ne heittäytyy sinne maahan. Juuri samalla tavalla kuin juutalaiset heittäytyy tuhansia vuosia sitten. Ben Gvir, Israelin turvallisuusministeri Jerusalemin postissa, niin se kävi myös täällä katsomassa tätä tilannetta. Se on erittäin suuri niin kuin Israelin niin kuin kulttuurin niin kuin kannattaja ja haluaa myös, että 3. temppeli joskus rakennetaan. Siellä israelilainen kansa heittäytyy maahan, ne heittäytyy täsmälleen oikealla tavalla juutalaisen kulttuurin mukaan ja oikeaan suuntaan. Proskuneo. Tästä olisi tosi paljon kerrottavaa, voin joskus toisella kertaa tästä 3. temppelistä tulevaisuudesta, mutta jotta 3. temppeli voidaan rakentaa, niin se pitäisi puhdistaa, ja sitä varten tarvitaan punainen virheetön hieho. Teksasista eräs tämmöinen hiehon kasvattaja, niin sillä on ollut 5 tämmöistä punaista hiehoa, mutta ne löysi 2 hiehosta virheitä, niin ne lopetettiin, ja 3 virheetöntä hiehoa on vielä olemassa, ja ne on nyt tuolla Israelissa, Jerusalemissa, ja siellä katsotaan suurennuslasilla, että löytyykö sieltä virhettä siitä karvasta. Tämä on ihan niin kuin muistaakseni viime vuonna tapahtunut. Ne odottaa edelleen, että ne saa rakennettua sen 3. temppelin, ja kun me luetaan Uutta testamenttia ja ilmestyskirjaa, niin tulee päivä, että se 3. temppeli rakennetaan, ja siellä uhrataan, silloin kun tulee se viimeinen 7 viikon vihan niin kuin jakso, niin temppeliuhrit palautetaan, teurasuhrit palautetaan, ja viikon puolivälissä teurasuhrit lopetetaan, ja sinne ilmestyy sitten niin kuin tämä
tuhoaja, joka niin kuin antikristus, joka ilmoittaa olevansa sitten niin kuin Jumala. Tämä löytyy semmoisesta kuin templeinstitute.org, jos haluatte käydä katsoa niin kuin tarkemmin, mutta siellä on niin kuin todella paljon tietoa siitä. On joo, tämä on templeinstitute.org, niin on. Joo, siellä on tämmöinen järjestö, joka on tämän hankkeen takana, ja sitten niillä on niin kuin päämääränä saada rakennettua 3. temppeli ja saada jälleen taas uhrattua siellä. Eli tämä vanha temppeli on temppeli mukana tulevien patsaiden kanssa. Se on alttari eläinuhreja varten, syntien sovitukseksi, ja ruokauhreja ja pappeutta varten. Ja nyt muistakaa noin 4 sanaa tuosta. Temppeli, alttari, uhri ja pappi. Ensimmäiset kristityt. Niitä kysyttiin, että no, missä teidän temppeli on? Ei meillä ole temppeliä. Kyllähän nyt kaikilla temppeli tarvii olla, jos kerran Jumalaa palvoo. Kuuluu johonkin uskontoon. Ei meillä ole temppeliä. No missä sitten ihan alttari on? Ei ole alttaria. Todellisella uskonnon harjoittajalla tarvii olla alttari. Ei meillä ole. No missä te uhraatte Jumalille ja Jumalilla? Ei me uhrata enää. No eikö teillä ole pappeja? Ei. Meillä ei ole temppeliä, meillä ei ole alttaria, me ei uhrata Jumalalle, eikä meillä ole edes pappeja. Mikä ihmeen uskonto te oikein olette sitten? Kristityillä kaikilla, ensimmäisen vuosina kristityillä, ne oli kaikki, se oli hengellistä, vertauskuvallista ja kuvannollista. Kaikki. No, entäs uusi temppeli? Ettekö tiedä, että mä nyt katson teitä kaikkia, ja te kaikki katsotte minua. Te olette Jumalan temppeli. Että Jumalan henki asuu teissä. Mitäs meitä nyt tässä on? 2, 4, pari 30. Pari 30 temppeliä, joissa Jumala asuu. Siis hän ei tullut vaan niin kuin käymään turistina, että no, oli ihan kohtuullinen paikka, pannaan viikon matka ja sitten takaisin. Vaan asuu jatkuvasti. Hän on tullut asumaan lopullisesti teissä. Temppeli on siis sinun ruumis ja Kristuksen ruumis, kun me ollaan kaikki osa Kristuksen ruumista. Sinä ja minä, me kaikki kuulutaan Kristuksen ruumiin. Meillä on uhrialttari, josta majassa palvelilla ei ole valtaa syödä. Eli alttari on Jeesus. Ei tarvita muita alttareita. Mutta tämä on uhrattuaan yhden ainoan uhrin syntien edestä. Yksi ainoa uhri. Ainiaaksi istuutunut Jumalan oikealle puolelle. Sitten Roomalais 12.1. Antakaa ruumiinne eläväksi uhriksi. Eli uhri on Jeesus ja sinun ruumissa. Ei muita uhreja. Ja rakentukaa itsekin elävinä kivinä hengelliseksi huoneeksi. Pyhäksi papistoksi. Eli pappeja olette te kaikki kristityt. Ja ihan mahtava toi nyt niin kuin lukea toi Pietari 1, 2 ja 5. Rakentukaa itsekin elävinä kivinä hengelliseksi huoneeksi. Eli meidän päämäärä on rakentua sellaiseksi huoneeksi, jossa Jumala asuu. Hengelliseksi huoneeksi, jossa Jumala asuu. Ja pyhäksi papistoksi. Pyhä tarkoittaa niin kuin erottaa.
Niin tämä on uusi temppeli. Ja jos nyt saatiin vähän kuvaa siitä vanhasta temppelistä ja siitä ilmestysmajameiningistä ja sitten kun tultiin tänne ekakristittyjä niin puoleen, on vähän erilainen tämä. Temppelin loppu tarkoitti Jumalan palveluksien loppua siinä, miten vanhan testamentin juutalaiset ja pakanat viettivät temppelipalveluksia. It was over. Se oli loppu. Yhdellä uhrilla Jeesus uhrasi itsensä. Eli yhdellä uhrilla menetti kaikki noin, mitkä edellisellä raamattotunnilla käytiin, niin ne menetti niin kuin merkityksensä. Kaikki. Yksi uhri. Ristinpuulla. Ja sen jälkeen ei temppeliä, Jumala ei enää asu siellä. Ja sitten liikutaan eteenpäin. Eli nyt me ollaan tultu, ei ihan paratiisista asti, mutta vanhasta liitosta tultiin juutalaista kulttuuria ja käytiin käsitteitä läpi ja tultiin ilmestysmajaan ja temppeliin ja uhreihin ja nyt pikkusen sivuttiin Jeesuksen ristin kuolemaa ja nyt ollaan siinä, että miten ensimmäisen vuosisadan kristityt kokoontui yhteen ja mitä ne touhasi. Ja mitä evankeliumin kirjoittajat sitten sanoi tästä. Mutta minä sanon teille, eli Jeesus Kristus, tässä on, siis hän puhuu itsestään, joka on pyhäkköä suurempi, paljon suurempi. Allekirjoitus Jeesus Kristus, Matteus 12:6. Nainen syykkarin kaivolla. Jeesus sanoi hänelle, vaimo, tämä on huono käännös, tämä vaimo, tämä oli itse asiassa on kunnioittava sana niin kuin naista kohtaan. Usko minua, tulee aika, jolloin ette rukoile Isää tällä vuodella, ettekä Jerusalemissa. Eli ei ole Jerusalemissa, tulee aika, että ei ole Jerusalemissa enää temppelipalveluksia, eikä myöskään siellä Kerisimin vuorella pakanoiden temppelipalveluksia. Ei tulee semmoinen aika, että ei niitä enää ole. Tulee aika, jolloin ei ole enää paikkaa, missä heittäytyä maahan ja uhrata, koska Jumala on henki, eikä temppeliä enää ole. Matteus, Markus, Luukas, kun Jeesus oli kuollut ristillä, niin temppelin esirippu repesi kahtia ylhäältä alas asti. Arvatkaas, kuinka paksu se oli se temppelin esirippu. Se oli 4 tuumaa paksu se, siis noin 10 senttiä paksu se esirippu. Ja se repesi keskeltä ylhäältä alas asti. En muista sen temppelin korkeutta, mutta se oli suuruusluokkaa 10-20 metrin väliin. Se repesi keskeltä kahtia. Sitä ei nimittäin käsin enää revitä kahtia. Se oli noin 10 senttiä paksu. Kaikki juutalaiset tiesi välittömästi, mitä se tarkoittaa. Jokaisella sen jälkeen on mahdollisuus päästä armon istuimen eteen, kun se esirippu on auki. Kaikilla on mahdollisuus päästä kaikkein pyhimpään Kristuksen sovitustyön kautta. Kaikilla. Entä Stefanus? Stefanus kirjoittaa. Eli mennään apostolien tekoihin. Se todisti, ja he toivat esiin vääriä todistajia, jotka sanoivat Stefanuksesta. Ja sanoi Stefanuksesta näin, kuunnelkaa. Tämä mies ei lakkaa puhumasta tätä pyhää paikkaa vastaan ja lakia vastaan, ei temppeliä. Päivästä toiseen sanoi, että ei ole enää temppeliä, sitä ei tarvita. Se on loppu, älkää menkö, sitä ei tarvita. Ja sitten kun se herää aamulla, se jatkoi sitä samaa. Tämä mies ei lakkaa puhumasta tätä pyhää paikkaa vastaan ja lakia vastaan. Ja toisekseen, että Jeesus, tuo nasaretilainen, on hajottava maahan tämän paikan. Ja me tiedetään ja muistetaan, miten Stefanukselle kävi, se kivitettiin. Lakkaamatta se sanoo, että ei tarvi enää temppeliä.
Korkein ei kuitenkaan asu käsillä tehdyissä huoneissa. Se ei asu siellä. Sillä näin sanoo profeetta. Taivas on minun valtaistuimeni ja maa minun jalkojeni astinlauta. Minkä kaltaisen huoneen te minulle rakentaisitte, sanoo Herra. Tämmöinen sarkastinen kysymys. Minkälaisen meinaatte me mulle rakentaa? Edelleen, Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaikki mitä siinä on, hän, joka on taivaan ja maan Herra, ei asu käsillä tehdyissä temppeleissä, eikä häntä voida ihmisten käsillä palvella. Siis heittäytyä maahan ja antaa joku uhri. Ei voi enää. Ikään kuin hän jotakin tarvitsisi. Että joskus tulee semmoinen, siis mä tunnistan itseni tästä. Mä muistan aikojen, kun olin ollut uskossa vähän aikaa, niin mä kuitenkin kuvittelin, että Jumala on joku semmoinen niin kuin heikolla itsetunnolla varustellut egoisti, joka tarvitsee jatkuvasti jotain niin kuin mun tämmöisiä, että sä oot hyvää ja kaikkea niin kuin semmoisia. Että se voisi jotenkin Jumala niin kuin huonosti. Että se niin kuin parantuisi siitä, mutta ei se ikään kuin hän jotakin tarvitsisi, joka puhutteli mua tänään aamulla vielä valtavasti. Se on toisinpäin, joka itse antaa kaikille elämän. Siis mulle antaa elämän, sulle antaa elämän ja myös hengen. Ja sitten tuo alleviivattu viimeinen sana. Kaiken. Tänään Jussin kanssa, ennen kuin alkoi tämä tilaisuus, niin puhuttiin Jussin kanssa, että pärjätäänkö me Jussi niin kuin ilman Jumalaa niin kuin päivääkään täällä. Nyt todettiin, että ei pärjätä. Joka itse antaa kaikille elämän ja hengen ja kaiken. Siis se tulee tuolta ylhäältä kaikki, jotta me voidaan jakaa se täällä horisontaalisesti meidän kaikkien kesken. Jotta me rakennutaan, jotta me lohduttaudutaan, jotta me parannutaan, jotta me kasvetaan hengellisesti ja niin edespäin. Sitten vähän pitempi. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa, siis uuden liiton. Nyt puhutaan uudesta liitosta. En sellaista liittoa kuin se, jonka minä teen heidän isänsä kanssa silloin, kun minä tartuin heidän käteensä ja vedin heidät pois Egyptin maasta. Ei sellaista, sillä he eivät pysyneet minun liitossani, niin en minäkään heistä huolenut, sanoo Herra. Sillä tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa näiden päivien jälkeen, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän mieleensä ja kirjoitan ne heidän sydämiinsä. Ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Ja silloin ei enää kukaan opeta kansalaistaan eikä veli veljeen sanoen, tunne Herra, sillä kaikki pienimmästä suurimpaan tuntevat minut. Sillä minä annan anteeksi heidän vääryytensä, enkä enää muista heidän syntejänsä. Siis ei tarvi enää uutta uhria. Ei tarvi uudestaan ja uudestaan, niin kuin vanhassa liitossa, tuoda niitä mullikoita. Silloin kun Samuelin temppeli oli valmis, sinne tuotiin, jos muistan oikein, voin olla väärässä, mutta mielestäni muistan oikein, 22 000 hiehoa teurastettiin sinä päivänä, kun temppeli oli valmis, ja 120 000 lammasta. Sillä lepytettiin Jumala. Enää ei tarvi. Kristus lepytti Jumalan ja armahti meidät kaikki. Ja ei muista enää meidän syntejä. Temppeli muissa Uuden testamentin kirjeissä. Ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli ja että Jumalan henki asuu teissä? Jos joku turmelee Jumalan temppeli, niin Jumala turmelema hänet, sillä Jumalan temppeli on pyhä ja sellaisia te olette. Tämä on ainakin mulla, jolla on aina vaikeuksia niin kuin uskoa, että Jumala välittää musta, niin Jumalan temppeli on pyhä ja sellaisia te olette.
Siis sellaisia te olette. Jumala asuu sun sydämessä. Jussi ja Niina, kun te lähette, niin Jumala asuu teidän sydämessä. Ja rakentukaa itsekin elävinä kivinä hengelliseksi huoneeksi. Hengellinen huone. Pyhä papisto. Uhraamaan hengellisiä uhreja, jotka Jeesuksen Kristuksen kautta ovat Jumalalle mieluisia. Eli te olette nyt se hengellinen huone, eli se temppeli. Te olette se pyhä papisto. Ja te voitte uhrata niitä hengellisiä uhreja. Siis hengellisiä uhreja, jotka on Jeesuksessa Kristuksessa. Ja ne on Jumalalle mieluisia. Eli kuinka siis on, veljet? Mä palaan taas tähän. Kun tulette yhtään jokaiselle jotakin annettavaa, millä on virsi, millä opetus, millä ilmestys, mikä puhuu kielillä, mikä selittää, kaikki tapahtukoon rakennukseksi. Ja kaikki se tulee Jumalalta. Sitten niinpä Jumala asetti. No, taas tulee Jumalalta. Asetti seurakuntaan ensiksi muutamia apostoleiksi, toisia profeetoiksi, kolmansia opettajiksi ja sitten hän antoi voimallisia tekoja, sitten armolahjoja, parantaa tauteja, avustaa, hallita, puhua eri kielillä. Taas Jumala antoi tänne. Siellä avustetaan, siellä ollaan kaksi apostolia lähtee lähetysmatkalle. Täällä on vaikka paljon muita avustajia, täällä on vanhemmistoveliä, ruokalähettäjää. Täällä on siis niin kuin kaikkea sitä hyvää, mitä Jumala on antanut, täältä löytyy. Ei Jumala ole pihi ollenkaan. Ja hän antoi muutamia apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi. Juuri lähetimme 2, jotka ei ole vielä ymmärtäneet lähteä, mutta kohta lähtevät. Tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Eli se tapahtuu täällä horisontaalisesti. Anoen, siis rukoillen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, tämä on mun rukoukseni, Jussi, sulle ja Niinalle. Ottakaa hetki, mä kokoan vähän. Isä antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hänen tuntemisessaan. Ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, ja hän on teidät kutsunut. Kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään ja teissä. Ja mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme. Sen hänen väkevyytensä voiman vaikutuksen mukaan, jonka hän vaikutti Kristuksessa, kun hän herätti hänet kuolleista ja asetti hänet oikealle puolensa taivaissa. Siunattua matkaa. No sitten tähän loppuu vielä tämmöinen kevyempi kysymys, että voivatko Jumalan palvelukset hyvin, mutta kristityt huonosti? Tämmöinen olo mulla välillä on tullut, kun mä oon kysellyt vähän joltain kuulumisia, että miten sä voit? No ihan hyvin. Eli näihin kysymyksiin jossain vaiheessa vielä tullaan, että keskitymmekö liikaa Jumalan palvelusmenoihin ja liian vähän ihmisiä. Mun mielestä ihmiset, pyhät temppelit te, joissa Jumalan henki asuu, olette paljon tärkeämpiä, eikä mitkään rakennukset tai mitkään systeemit tai mitkään ohjelmat tai mitkään. Te olette Jumalan kutsuttuja pyhiä, joissa Jumalan henki asuu. Ja teillä on kaikilla ihan valtavasti annettavaa toinen toisille. Eli yhteenveto.
Jumala on muuttanut täältä tänne. Jos ei mitään muuta, niin ei jäänyt mieleen, jos tämä kuva jäisi mieleen. Ja pysyvästi. Tuolla ilmestysmajassa Jumala kävi, sun sydämessä Jumala on pysyvästi. Että kun teillä tulee, Jussi ja Niina, vaikeuksia, koska mä en lupaa, eikä kukaan ole koskaan luvannut lähetystyöntekijöille helppoa matkaa. Kun teillä tulee niitä hankalia hetkiä, Jumala asuu teissä. Kaikki se on voima on sisällä, teidän kanssa. Sinun pyhä ruumis, Kristuksen pyhässä ruumiissa. Eli kun nyt te olette siellä matkalla, niin te ette ole pelkästään yksi liha avioliitossa ja kaksi pyhää ihmissä, vaan te olette Kristuksen pyhässä ruumiissa myös. Mulla ei tällä kertaa tämän ihmeellisempää ollut. Saa tehdä kysymyksen.